visionistista, kun Loki teki PR:ää muiden brändien ohella. Varmaan kaikki saa suunnilleen muuta postia tasaisen tahtiin. Tämän päivän tavoitteena esitellä Logitechin tablettituotteita, mutta ja ei kauheasti puhuta. On tuossa ehkä 20 slaidia, mitkä Iikka tunnetusti vetää 10 minuutissa. Mahdollisimman paljon leikitään näillä laitteilla. Meillä on täällä kaikkea kivaa. Kannetaan niitä tuolta sitten verhon takaa pöydille, kun ollaan tuo esitys vedetty. Eli päästään kaiken näköistä kokeilemaan ihan livenäkin. Päivä Epistola on Logitech ja Logitechin tablet-tuotteet. Ja ennen kuin mennään varsinaiseen asiaan, niin toinen päivä kuluvaa kuuta mulla tuli Logitechillä 10 vuotta täyteen. Ja samana päivänä itse asiassa tuli liveksi niin Logitechin suomenkielinen web-sivusto. Ja muistan elävästi, kun tulin Logitechin, niin ensimmäisellä viikolla rupesin ajamaan asiaa, että pitäisi saada web-sivu suomeksi. Ja lupauksin siinä on ollut sit vuosien varrella, mutta iso talo taittuu hitaasti, mutta vihdoinkin. Siihen mun täytyy heti pistää väliin yksi juttu. Tällä hetkellä vielä mun Logitech-osoite ei toimi. Kun menette tuohon osoitteeseen, niin se menee semmoiseen sivustoon kuin Rest of Europe. Ja sitten sieltä kun valitsee maan ja ottaa Suomi, niin sitten se toimii Suomeen. Mutta se päivittyy minä päivänä yleensä. Toivottavasti tänään. Toivottavasti tänään. Alle 10. Ei makea maha täydeltä. Pikku askeli eteenpäin, mutta hyvä sinänsä. Sinänsä hyvä meille, että jos katsotaan Euroopan web-statistiikkaa, niin Suomi on koko ajan keikkunut kärjessä. Ja varsinkin kun katsotaan Logitechin uusia tuotteita, niin trafiikki on merkittävä Suomen. Riippuu vähän tuotteesta, mutta osassa tuotteissa ollaan maailman neljänneksi korkeimmalla niin absoluuttisessa trafiikissa. Että suomalaiset on maksunut hyvin webin käytön. Sitten varsinaiseen asiaa, eli tabletteihin ja niiden ympärillä oleviin tarvikkeisiin. Ja tämä tablettibuumihan varmasti kaikki on törmännyt siihen jo, on aikamoinen mahdollisuus ja Logitech tulee siihen ehkä, jos katsotaan, voi sanoa jopa hiukan jälkeenpäin, mutta sitten taas vastaavasti meidän erittäin kriittinen tuotekehitys on ollut siinä osa syynä, että tuodaan tuotteita, jotka tosiaan tekee merkitystä sille käyttäjälle, eli merkitsee jotain. Mimmonen... Oho. Tässä on nyt. Jaa. Meni näytösäästä. Sulle annettu se 10 minuuttia, se on laskettu näin. se sanoi, että 2 minuuttia 30 sekuntia sanoi tää. Onneksi se kuva oli vaan tuolla. Ei ole onneksi mun pädi, että kaikki on yllättävää, mitä sieltä tulee. Niin. Oma ei vittynyt laittaa, koska mun päivitty toi parisuhde tänään, niin toi pongaisi koko ajan Facebook-päivityksiin. Että ei vittynyt sitä laittaa. Lisätarvikkeiden käyttö ja minkä takia niin kuin tablet-ympäristö on tärkeä, johtuu lähinnä siitä, että kaikkein oikeastaan, jos ajatellaan näitä mobiililaitteita, niin suurin ostotiheys on tablettien ympärillä. Et jos sitä verrataan muihin mobiililaitteisiin, niin tablet-käyttäjä ostaa keskimäärin 3,5 lisätarviketta, joka on merkittävästi enemmän kuin esimerkiksi smartphoneissa tai laptopeissa. Kannettavissa tietokoneissa luku on 2,7 ja älypuhelimissa 1,5. Eli merkittävästi enemmän ihmiset hakee sinne koko ajan niin kuin, käyttöä helpottavia tai käyttöä tukevia laitteita näiden tablettien ympärillä. Suomi, noin niin kuin ylipäätänsä tämä luku on yleis- tai tämmöinen keskiarvo maailmanlaajuisista luvuista, että Suomessa meillä ei ole varsinaisia lukuja. Suomessa on vaikea kasvattaa sen tarjonnan takia. Meillä on tarjonta erittäin suppeita. Tietysti viime kuukausien aikana on päässyt kasvamaan, mikä on hyvä sinänsä ja tarjoaa sitten taas Logitechille hyvän lähtökohdan sitten tähän bisnekseen myöhemmin.
lisätarvikkeiden hankinta 200% enemmän kuin älypuhelimiin. Se on merkittävä luku. Ja jos katsotaan myymällä pinta-alasta, niin tarvikkeet näyttelee Suomessa merkittävän pientä osaa, jos puhutaan ylipäätänsä niistä, jotka myy älypuhelimia tai tablet-laitteita. Ja jos verrataan sitä taas maailmanlaajuisesti, niin meidän suhdeluku on suunnilleen ehkä 1/3 siitä tilasta, mitä maailmalla käytetään. Eli se valikoima on paljon laajempi tuolla muualla. Tämä on 3 kertaa suurempi luku, niin kuin sanoin aikaisemmin, kuin kannettavissa tietokoneissa. Ja se tekee tästä mielenkiintoisen. Kuluttajatutkimuksessa, kun tutkittiin, että mitä ihmiset haluaa, niin 26% ihmisistä on ilmaissut halun ostaa ulkopuolisen näppäimistön. Eli näppäimistö, millä he voi kirjoittaa iPadilla. Ja toinen 26% jonkinnäköisen telineen, missä he voi nauttia sekä leffasta että musiikista, eli käyttää sitä tabletin ominaisuutta siihen viihdyttämiseen tai viihdetarkoituksiin. Se on niin kuin pitkälti sellainen, mikä on osoittautunut. Muut tarvikkeet tulee sitten siellä listan häntä päässä, mutta nämä on 2 selkeästi suurinta ja selkeästi eniten erottuvaa kategoriaa sieltä. Missä ihmiset käyttää tablettia? Ja nyt taas kerran sanoin, että kotimaasta ei ole niin paljon tutkittu tätä, että me tiedettäisiin ihan tarkkaan. Että tämä on globaali tutkimus, minkä Logitech on tehnyt. Ja siinä on oikeastaan kaikki mantereet. Siinä on Amerikat, Eurooppa ja sitten Aasia. Aasia ja ne poikkeamat ei ole hirveän isoja. Jos itse kyselee tuttavilta tai ystäviltä, että miten he käyttää tablettia, niin aika samankaltaisia vastauksia saa. Se, mikä mulla on itselle yllättävää, ja sitten rupesi sitä omakohtaisesta käytöstä katsomaan, niin 77% väittää, että he käyttää sitä sängyssä. Et sen takia on hyvä, että ei toi ruudunsäästäjä sitten ollut ton pahempi. 77% tosiaan on sängyssä. Ja 52% käyttää sitä sohvalta. Ja pöydältä 79%, että aika iso käyttö menee noihin. Keittiössä pikkasen pienempi, eli 52% ainoastaan. Onko vessa lukemi? Ei itse asiassa ole. Tämä on hyvä kysymys, koska silloin kun meillä oli Amsterdamissa tämmöinen tablet-sessio talon sisällä, niin siellä tuli ihan sama, en muista kuka kysyi, mutta tuli ihan sama. Ja väittäisin, että jos sitä tutkittaisiin, niin siinä tulisi merkittävä ero ehkä sukupuolten välillä ja miehillä se voisi olla aika korkea. Koska älypuhelin, niin kuin on tutkittu, ne on tosi korkeita. Voidaan me tehdä äänestys vaikka heti. Niin, että kuinka moni on käyttänyt vessassa tablettia. Kyllä. Tai kreemiamasta. 90% miehistä. Niin miehistä ainakin. Tämä on yleistä, mikä se liittyy. Tämä oli kattava otos. Tämä oli kattava otos. Sitten kodin ulkopuolella ei ole harvinainen näkyy, varsinkaan älypuhelin ei ole harvinainen näkyy, mutta tabletti näkyy yhä useammin ja useammin kahviloissa, junissa ja ylipäätänsä julkisissa kulkuneuvoissa. Yleistyy vahvasti koko ajan myöskin toimistoympäristössä, neuvotteluhuoneissa. Ja lentokentät on semmoinen, missä itse huomaa ainakin ja kiinnittää koko ajan huomiota, mitä ihmiset käyttää ammatin puolesta, että minkä tyyppisiä lisävarusteita niillä on läppäreissä ja huomaa sen, kuinka tabletit on yleistynyt merkittävästi. Tästä meillä oli Jirin kanssa kova kädenvääntö, mitä tämä tarkoittaa, että sanoin tuossa leikkimielessä, että ensin Logitech keksi hehkulampun ja sitten vedettiin aivot narikkaan ja saatiin sekasotkunnan ratasto aikaisemmin, mutta todennäköisesti tässä haetaan vähän eri asiaa, eli
Logitech on aina ollut vahva innovaattori koko Logitechin historiaa, ja Logitech on keskittynyt tuomaan tuotteita markkinoille, mitä ihmiset rakastaa käyttää. Ja itse asiassa hyvin kuluttajalähtöisesti kaikki tuotteet tehdään, eli tutkitaan paljon sitä, että mitä ihmiset oikeasti haluaa ennen kuin tehdään tuotteita ja sitten tyrkytetään niitä vaan markkinoille ja sanotaan, että sun on haluttava tätä. Ne haasteet on oikeastaan, tämä aivokuvastaa sitä haastetta, että kun kuluttaja sanoo, että se pitää olla tietynlainen ja tietyn kokoinen, niin se asettaa aika paljon haasteita niin kuin tuotekehityksessä. Että saadaan se tuote mahtumaan esimerkiksi siihen kokoon, tai saadaan se kannettavaksi, tai saadaan siihen sellaisia ominaisuuksia, mitä ne kuluttajat arvostaa. Niistä kerron pikkasen myöhemmin. Ja näiden lopputulema on oikeastaan se, että saadaan se meidän kehitystiimi tekemään sellaiset laitteet ja soveltamaan se sitten käytäntöön, ja saadaan joskus ne laitteet myöskin markkinoille. Niin kuin sanoin, niin insinöörit, ne joutuu ratkaisemaan aika paljon turhautumia. Yksi niistä on, että battereiden käyttö, akkujen kesto, niin ylipäätänsä on semmoinen, mistä mun 10-vuotisen Logitechin historia aikana niin varmaan on eniten puhuttu. Että minkä takia batteri kestää 3 viikkoa tai 3 kuukautta tai puoli vuotta, ja sitten kun ne meni yli vuoden, niin mitkä kestää vaan vuoden, niin sitten tehtiin hiiri, mikä toimii 3 vuotta, ja sitten kaikki unohti sen. Sitten ei tule enää kysymyksiä. Nyt se on niinku ratkaistu. Mut jatkuvasti tulee niin, että tähän kiinnitetään enemmän ja enemmän huomiota, koska se että sul batteri loppuu, niin se on uutena ostettu. Sä et muistakaan enää, minkä kokoinen batteri sinne mahtuu. Oliko se AAA-batteri vai olikohan mulla sellaisena, ei ollut. Tai sitten jos ne löytyy, niin olikohan nämä kerran jo käytetty vai eikö nämä ollut, kun ne pyörii irtonaisena siellä laatikossa. Ja se aiheuttaa turhautumaan siihen ihmiseen tai käyttämään. Sen takia jo PC-maailmasta aikaisemmin julkistetut tuotteet on kehitetty. Eli langat on näppäimistä, missä on aurinkokenno, joka ottaa ihan toimistovalaistuksesta riittävästi virtaa ylläpitämään sen lataustasoa, eli ei tarvi välttämättä olla suoraan aurinkopaloon. Pärjätään kyllä. Tarvista aurinkokukkapeltoa sitten? Ei välttämättä, mutta tässä on yksi mahdollisuus tähän lataukseen, että jos haluaa niin vaihtelua muuten siihen toimistoympäristöön, niin voi tietysti ottaa näpäimistö mukaan ja kirmasta vähän siellä takanurmikolla, jos löytyy. Helsingissä tietysti keskustassa voi olla vähän haasteellista. Viikistä löytyy. Viikissä on jo uppo. Sekin rajattu tietty vuoden. Pitää tehdä kehitysehdotus tuonne kaupungin puisto-osastolle, että noita auringonkukkeja pitäisi saada merkittävästi enemmän. Ja sen lopputuloksena pistetään kiertää, pääsette tutustumaan tuotteeseen ja tämän esityksen jälkeen Logitechin Solar Keyboard Folio, joka on iPadille tarkoitettu näppäimistö, missä iPad on mukana, ja siinä on kokonainen näppäimistö niin, että se toimii myöskin suojakuorena ja aurinkokennolla lataus, eli ei tarvitse vaihtaa battereita siihen. Se kulkee mukana. Valitettavasti ei lataa iPadia, että jos semmoinen kysymys pyöri mielessä, niin kennossa ei riitä vaan potku siihen, mutta näppäimistö sinänsä ei tarvitse murehtia battereista. Mikä tämmöisen hintaan kaupassa suunnilleen? Joni, muistaaksäkö? 129, joo. Meneekö tähän iPad 3? Joo, menee. Mikä tahansa on? Kakkonen ja kolmonen menee. Se ensimmäinen sukupolvi ei mene paksuuden puolesta. Onko toi niin siis tämä yhteys langaton vai pitääkö sinne iskeä? Se on langaton. Langaton. Eli paritetaan kerran, ja sen jälkeen se löytää sen. Se myöskin tunnistaa sen, että siinä on 2 eri asentoa. Siinä on niin sanotusti koko näppäimistöasento. Ja sitten kun se siirretään tähän eteen, niin silloin nämä etumaiset näppäimet jää näkyviin. Ja ne toimii silloin niin kuin musiikin tai videon ohjaamisessa. Ja se tunnistaa sen automaattisesti, kun sä siirrät sen siihen. Niin se
tunnistaa iPadin sen, että nyt nämä on käytössä. Eli tarkoitettu lähinnä silloin, jos haluaa katsoa videoa tai kuunnella musiikkia, niin saadaan myöskin se kontrolli siihen. Mitä muuta sieltä tulee, muuta iPodin näppäimistä, osa näistä on julkaistu jo aikaisemmin. Kaikki nämä näppäimet on täällä näkyvissä. Ne on iPad 2 ja iPad 3 yhteensopivia. Eli siellä on suojakuori, mihin iPadin saa pystyasentoon ja saa sitä kautta sen, se on myöskin langaton. Ja sitten on vähän isompi näppäimistö ja toimii myöskin langattomasti ja tulee oman suojakotelon kanssa, missä suojakotelosta saa kätevästi tuommoisen standin, mihin sen iPadin voi laittaa. iPad-alustat, niin kuin se tutkimuksessa oli, niin 26% ihmisistä on sitä mieltä, että olisi tarpeellinen saada semmoinen asema, missä voisi kuunnella musiikkia ja ehkä katsoa elokuvia tai valokuvia samaan aikaan, että sen saa olohuoneeseen tai keittiöön tai missä se onkin, niin samaan aikaan kun kuuntelee, niin myöskin ladattua. Että nämä toimii verkkovirralla ja samalla kun iPadin tokataan siihen myöskin lataa tuotetta. Sitten hypätään pikkasen aihealueeseen. Alert-valvontakamerat. Kirillä oli hyvä demo olemassa, mutta se taitaa olla mun kädessä nyt. Ja voidaan esityksen jälkeen käydä sitä läpi. Alertista on tulos muutama uusi malli. Ei ne ollut tänään tarkoitus julkistaa, eli siitä tulee infrapunaversiot, jotka toimii paremmin pimeässä. Ja tuotehan on saanut oikeastaan aika massiivisen suosion sen markkinointiin nähden, eli markkinointi on pyöreä nolla. Et se on ollut niin sanotusti hiljaisen markkinoinnissa koko ajan ja mitä lehdistä on kirjoittanut. Niin voisin sanoa, että melkein kaikista tuotteista, mitä viime vuonna julkistettiin ja edellisvuonna, niin Alertista tulee eniten soittoja meille toimistolle, niin kuluttajille. Erittäin mielenkiintoinen tuotesarja. Ja kun näette demon, niin ymmärrätte varmasti, että miksi. Et tuotteen ominaisuudet on omassa hintaryhmässään erittäin monipuoliset. Ja kuvan laatu on huippua. Ja se suurin, mitä meiltä on kysytty, on tämä ilta ja yö, milloin valaistusta on vähän. Ja siihen vastauksena just tämä infrapuna tulee niin kuin todella hyvin. Logitechin tulee myöskin, jos sainaa Alertille ja sallii sieltä mainonnan, niin sieltä tulee aina säännöllisin väliajoin tämmöisiä case studyja, missä rosvoja on saatu kiinni ja sitten sieltä pyörii videot, missä näytetään, kun kaveri pöllii autoa tai murtautuu kotiin tai jotain vastaavaa. Tarkoitettu lähinnä pieniin yrityksiin ja kotikäyttöön ja kotikäyttönä, niin erittäin mielenkiintoinen. Ne, jotka ei ole tarinaa kuullut. Mun piti vaan sanoa, että poliisi on aika tiukka siinä. Sä et voi, jos sä paat tämmöisen valvontakameran, niin sä et saa niinku katualueelle luottaa. Joo, ei. Se pitää olla sun oman tontin sisällä. Se on totta. Ja sit pitää kertoa myöskin, että alueella on kameravalvonta. Pitää siihen oma tontillakin olla. Kyllä. Ah, joo. Esimerkiksi meillä on ulko-ovessa, että talon sisässä on. Siellä tulee tarra mukana kyllä. Pitää rosvalle kertoa, että sua nyt tarkkaillaan. Tästä on hauska tarina meidän tuotepäällikkö Sveitsissä. Silloin kun Alert tuli ensimmäistä kertaa, se oli Jenkeissä myynnissä jo aikaisemmin. Ja silloin kun ensimmäiset mallit tuli Eurooppaan ja meidän tuotepäällikkö sai ne, niin hän tietysti kotiin sitä asentaa, että onko se oikeasti 5 minuutissa pystyssä. Ja laittoi sen sitten yksi perjantai-aamupäivä siinä ennen kuin meni toimistolle, niin viritteli sen toimintaa ja kokeili sitä sitten toimistolta. Ja meillä on perheessä sellainen tapa, että lapset kokoontuu perjantai-iltana 18:00 illalliselle ja sitten sen jälkeen vanhemmat lapset sitten häipyi viikonlopun viattoon ja hän siinä toimistolla oli ja yhtäkkiä kännykkään tuli tekstiviesti, että talossa liikettä ja klikkasi siitä ja rupesi katsoa live-kuvaa, kun heidän vanhin poika
17, niin hiipi baarikaapille tietysti poikamaisen tyyliin ja isältä sieltä sitten viinapullo siitä vähän yli puolet omaa käyttöön ja vettä tilalle ja pullo takaisin kaappiin ja no sit mentiin iltapalalle, niin siinä kun ruokailu lopetettiin, niin, niin hän olisi yksi juttu vielä ja sanotaan vaikka Jaskaksi sitten poikkaan, että Jaska hei, että semmoinen juttu, että vaihdetaanko pulloja, että jos anna mulle se, missä on niinku täyttä tavaraa, niin ota sä toi, mikä on jatkettu vedellä. Ja sit se oli ottanut pöydän alta niin 1,5 litran kolapulla, sanoi, että latraa sitä vähän, että ettei tule liian styrkkiä. Ja sanoi, että ei sen jälkeen tarvinnut keskustella enää siitä, että kyllä sit poika osasi tulla jo pyytää, että ei tarvinnut enää hiippailla. Kertoo vaan siinä pystyy erilaisia alueita määrittelemään just jos ajatellaan, että on ulkokamera, niin se voi rajata siinä ohjelmassa. Se vaan maalataan se alue, että tällä alueella, jos tapahtuu liikettä, niin silloin se reagoi se kamera. Toinen uutuus, jota tuossa alkuun jo kuunneltiin, niin on Air Speakeri Logitechilta, joka käyttää ensimmäisenä meidän tuotteista niin AirPlaytä, eli AirPlay yhteensopiva. Ja kun musiikki siirtyy koko ajan yhä enemmän ja enemmän mobiililaitteiden kautta pilveen, eli erilaisiin pilvipalveluihin, mistä musiikki ladataan, niin haluttiin siihen selkeästi profiloida oma tuote. Ja tuossa käyttäjäryhmässä on erittäin tärkeää äänen laatu, päästään kuuntelemaan sitä tarkemmin tuossa esityksen lopussa. Matkakaiuttimet. Kannettavuus ylipäätänsä on niin kuin must, eli että jos ajatellaan niin kuin näitä käyttäjäryhmiä, jotka ostaa mobiilia, niin myöskin niiden tarvikkeiden oikeastaan ensimmäinen kriteeri on se, että kuinka mobiili se laite on, että voiko sitä kantaa mukana. Ja varsinkin kaiuttimissa niin ihmiset haluaa, että on sellaiset kaiuttimet, jotka on kompaktin kokoiset, jotka on helppo ottaa matkaa mukaan, jotka on helppo toiminnoilta. Että niitä voi myöskin kuunnella siellä kodin ulkopuolella. Oltiin sitten veneilemässä tai sitten jossain biitsillä kavereiden kanssa tai ulkona ylipäätänsä, niin siellä. Tytär puoleni, eli uusioperheessä, niin 9-vuotias on hyvä esimerkki siitä, että kuinka nopeasti niin nykynuoriso adoptoi jo niin kuin uudet käyttömahdollisuudet. Et tietysti meillä on etuna se, että meillä tulee aika paljon malleja, mitä tulee rahan tuhimaan ja niitä testattua, niin kyllä sieltä niin kuin ihan selkeästi erottautuu ne tuotteet, jotka on erittäin mobiileita, että voidaan ottaa mukaan ja niiden käyttöaste on tosi kova. Meillä on nyt kakkospari menossa just tästä miniboomista, mitkä te tuutte saamaan, koska ensimmäinen oli jo saanut niin paljon siipeensä tuolta 9-vuotiaiden leikeissä, että se oli vähän pyörinyt kuralla ja tekössä ja sitten sitä oli koira sitten viimeisenä raadellut sen, viimeistellyt sen homma. Mutta melkein aina niillä on mukana jonkinnäköinen tai sitten ne kulkee ne kännykät kädessä ja sieltä jostain tulee koko ääntä. Että aktiivisesti Robin on äänessä melkein missä vaan. Kuulokkeet matkakäytössä, niin sama juttu. Eli meillä on langattomat kuulokkeet mikrofonilla niin älypuhelimiin ja tablet-laitteisiin ja sitten langalliset Ultimate Airsin valmistamat niin nappikuulokkeet, jos on myöskin puheominaisuus, mikä tuolla ratkaisee. Jos huomaatte, niin brändi vaihtuu pikkuhiljaa niin, että se on Logitech UE tuossa musiikkipuolessa. Sitten on peliohjain, eli hyvinkin yksinkertainen keksintö tabletille, että pystytään pelaamaan noita sporttipelejä tai action-pelejä, niin peukalolla on yllättävän tarkka ja mainio apuväline tällaisen action pelissä, että tavallaan joystickki tuohon tablettiympäristöön. Se mitä tableteista on opittu, niin tavallaan
ihmisten käyttö muuttuu, et kun on tullut kosketusnäytöt, on puhelimissa on kosketusnäytöt, tabletit tietysti toimii pitkälti kosketusnäytöltä, niin kuluttajat yhä enemmän niin kuin olettaa, että myöskin muissa laitteissa on, niin samalla ollaan upgradeattu myöskin tota meidän muuta tuoteperhettä niin, että hiiri on kosketuspintainen ja sitten bisnesmaailmaan tarkoitettu Cube, joka on Logitechin storeissa ainoastaan myynnissä, niin sama juttu, eli tuollainen pieni kuutiohiiri, mulla on se tuossa mukana kanssa, niin pääsen sitä ihastelemaan. M600 on kohtuullisen uusi, ja siinä on keskitytty oikeastaan niihin kriittisimpiin ominaisuuksiin, mitä se kuluttaja siinä hakee, että saadaan se sama käyttökokemus sitten PC-maailmaan. Kysymyksiä? Jirillä on, kun se tulee tänne. Joo. 25 minuuttia sain panne painettua. Hyvä. Mä kelaan pari slaidia takaisinpäin ihan vaan kommentoidakseni näitä muutamaa käytännön asiaa. Eli toi nyt ensinnäkin, kuinka moni tietää, mikä on AirPlay? Eli nämä muutama tosi tekniikkajäppinen, mutta muut ei. Eli lyhyesti AirPlaysta, eli se on Applen tämmöinen tekniikka, jolla voidaan vaikka nyt iPadista langattomasti VLAN-verkon yli AirPlay yhteen sopivaan kaiuttimeen soittaa musiikkia tai yhtä hyvin videota. Eli jos teillä on Apple TV-purkki, semmoinen pieni lisälaite telkkariin, niin se toimii langattomasti, voi siirtää suoraan videoita. Eli se on Applen tämmöinen langattoman median toistoon tehty teknologia. Toimii tosiaan Apple-laitteissa ja sitten näissä kolmannen osapuolen laitteissa, jossa on se AirPlay-tuki. Lisääntyy kovaa vauhtia. Sitten alertista sen verran, eli me voidaan itse asiassa koittaa, mä en koittanut itse asiassa tästä, että toimiksi tähän suoraan VGA, voidaan katsoa kuinka käy. Eli tosiaan tänään tehty lehdistötiedote ja julkaistu 750N-malli, joka korvaa i-mallin, ja siinä ei ole muuta eroa kuin se, että siinä on se infrapuna, eli näkyy myöskin niin kuin pimeässä kuvata. Kerro, mihin se lähtee, mitä, jos se löytää liikettä, niin mitä se tekee, mihin se lähtee? Se rupeaa tallentaa siinä vaiheessa siihen kameraan, eli siinä kamerassa on muistikortti, mihin se tallentaa sitä. Sitten jos sulla on PC, tabletti, älypuhelin, niin sä voit katsoa myöskin niitä siitä. Sen mä näytän tässä hetken päästä. Eli mitä se tämmöinen, että joku huomaa, että seinällä on tämmöinen, se ottaa sen mukaan, mutta onko se ehtinyt lähettää sitten se? Joo, se on ehtinyt lähettää sulle siitä sen hälytyksen. Se varsinainen kuva on edelleen siinä kamerassa, kunnes se on tallennettu jonnekin muualle. No, saako se automaattisesti tallettaa jonnekin nettiin vaikka? Ei ihan automaattisesti. Sulla täytyy olla PC-yhteys siihen, jos sä haluat sen nettiin. Eli sen voi tallentaa vaikka Dropboxiin suoraan. Periaatteessa muuttovarhaa kannattaa ottaa se mukaan. Varmuuden vuoksi. Varmuuden vuoksi. Kyllä. Eli tästä on tosiaan tiedote Visionist.fi:ssä, ei ole täällä jaossa millään lailla ja huomenna lähetän sen mailiin, mutta se on jo Visionist.fi:ssä, eli sieltä löytää ne tarkemmat tiedot niistä uusista alerteista. Ja sitten näistä näppiksistä vielä sen verran, eli meillä on tästä foliosta yksi sample täällä, tällä hetkellä pääsee sitä näpelöimään niin siinä. Ja tästä on myöskin tiedote tehty tänään, mikä menee jakoon huomenna, mutta löytyy myöskin Visionist.fi:stä. Eli sieltä löytää ne tarkemmat speksit. Sitten toiseksi uusin näppis on toi Ultra Thin, joka tulee kantona tähän päälle, niin siitä meillä taitaa olla pari kappaletta täällä, eli pääsee senkin näkemään, miten onko siinäkin tuollainen standi mukana, että on saa pystyä? Joo, siinä on semmoinen kiila, näkee tuolta sitten, mihin se menee pystyyn, ja se on magneettikiinnitteinen, että se on yllättävän tukeva. Niin siinä kai noin, mitä mä halusin tuonne lisää sanoa. Niin voidaan kokeilla, kun meidän käytön live-demon kanssa. Eli alettiin on tosiaan tämmönen, kato, se jopa toimii. Ai niin, mä unohdin mainostaa meidän yhtä kumppania, eli ollaan tässä koko talven ja kevään ajan oltu yhteistyössä DNA:n kanssa, koska DNA:lla on tämmönen mukava 4G-palikka, joka jakaa sen myöskin VLANiksi saman tien. Eli nyt meillä on täällä esimerkiksi, mitä me testattiin, joku 17-19 megainen yhteys nettiin, eikä tarvita mitään muuta kuin tämä, että toimii akulla.
maksaa joku vitosen kuussa. Että tota, todella kätevä just tämän tyyppisiin juttuihin. Tässä on tässä katua ei saanut. Joo, tämä on just hyvä esimerkki siitä. Eli tota, tämä on mun kotitoimistosta pistetty se kamera kiinni imukupilla lasiin ja kuvataan koko ajan livenä, mitä siellä tapahtuu. Ja sun auto näkyykö se tuossa vai? Ei, ei näy mun. Ei näy enää. On muuten raju meni tuolta, ei kuulu. Tota, ja Alettien mukana oleva ohjelmisto ja se, minkä voi ladata näihin ilmaiseksi, niin se näyttää live-kuvaa. Sitten näihin voi hankkia tämmöisen premium-palvelun, joka maksoi 59 euroa vuodessa muistaakseni. Niin silloin pystyy katsoa myöskin tallennettuja. Eli me voidaan nyt, kun mulla on tässä se tallennettuja pätkiä, niin tota, katsoa täältä, kun siellä on kulkenut joku. Täällä on nyt, no siellä on ihan justiinsakin joku kulkenut, katsotaan. Nyt se lataa tietysti sitä tallennettua. Tämä tulee nyt sieltä kameran muistikortilta nettiin ja suoraan tähän. Se kestää hetken aikaa, kun se lataa sen tuossa ensin. Ja mulla on nyt rajoitettu se silleen, että tähän voi 16 eri aluetta rajata. Ja mulla on rajattu silleen, että mulla on rajattu tommonen pieni pala, eli aina kun joku kulkee tosta ohi, niin silloin se rupeaa tallentaa. Sä rikot lakia taas. Kyllä. Toi vastapäin. Eli nyt me nähdään, että sieltä on tunnistettu, että wow, auto kulkee. Oi. Niin se on tallentanut 15 sekuntia. Se on renkäriksi. Todistetusti kalliossa on elämää. Kyllä. Ja täällä voi sitten määrittää näitä aletteja. Mulla on nyt aletit pois, koska nyt kun se on siellä osoittaa sinne katuun, niin siellähän palkkuisi koko ajan mulla puhelimessa viestit tai lähettäisi mailia niistä. Mutta tuosta me nähdään sitten taas sitä live-kuvaa, mitä siellä just nyt tällä hetkellä tapahtuu. No sieltä tulee taas auto. Live-kuvaa katsotaan sitten siellä lätkämatsin jälkeen. Kyllä. Jos joku haluaa nähdä niitä alettiin osia, niin meillä on tuolla yksi täyspaketti, mikä ei ole käytössä missään, että voi ihmetellä niitä kameroita, mitä siellä tapahtuu. Vähän tänä näköjään nyt tämän netti. Tyhmä kysymys. Jos tota on live-kuvaa, se lähettää, niin lähettääkö se koko kuvan joka kerta vai pelkästään se, mikä on muuttunut? Osaatko siitä? Ei aavistusta, vaan millään se. Tuo ainakin meni ihan sujuvasti, tuo auto tuossa toi. Kyllä. Tuskin se mitään trikkiä sitten. Mutta näin. Voidaan tosiaan nyt sit näitä muita kaikkia vehkeitä ja tätäkin katsoa lisää. Voidaan roudata niitä tuolta päin pöydille, niin pääsette leikkimään. Niin tuossa alertissa on vielä niin, että sulla voi olla 6 kameraa käytössä. Ja tuon ohjelmistolla voi ohjata niitä. PC:llä pystyy katsoa kaikki 6 kuvaa yhtä aikaa ja sitten yhtä vähän suurempana ja sitten vaihtaa niiden järjestystä. Joo, ja tässä tämä näyttäisi, jos meillä olisi enemmän kameroita, niin nyt kun mä painan tuota liveä, niin se näyttää tämän vaan kameran nimitesti, mutta tähän tulisi sitten kaikki 6 kameraa, mistä voi katsoa sitä, mitä kameraa käyttää. Mulla on myöskin se PC-ohjelma tuolla, jos joku haluaa sen PC-ohjelman nähdä. Niin tuota. Noillahan olisi totta semmoisen maksullisen vartiointipalvelun himaa, että on tämmöinen sähköhomma, sieltä saadaan vakuutuksista alennuksista. Onko tähän kehitteellä jotain sellaista, että jos sulla on käytössä? No itse asiassa sunnuntaina puhui erään vakuutusyhtiön edustajan kanssa just siitä. Niin tota, on, mutta ne on aika pitkiä prosesseja. Joo, tietysti. Meidän organisaation rakenne, kun on näin iso, niin tuommoiset projektit, sanotaanko, on aika pitkäpiimäisiä. Aika paljon on tekemistä, mutta siitä on puhuttu. Keskustelut on käynnissä, mutta koska ja miten, niin se on vielä auki. Käy vaan omakotialueella, käy kaiken näköistä tarjoajia vähän väliin. Joo. Sitten aika kovat ne maksut, että tässä olisi hyvä systeemi ja semmoinen, saisi joku vakuutusyhtiö hyväksynä, niin tästä olisi aika moni varmaan se kiinnostunut. Kyllä joo, ja sit niin kuin kustannuspuolesta, niin oikeastaan niin kuin ainoat kustannukset, mitkä tästä tulee, niin on hankkia laitteiston ja sitten olemassa olevaa internetyhteyttä käyttäen. Tai jos ei ole, että aika moni nyt tällä hetkellä esimerkiksi päivittää kesämökeilleen tota järjestelmää niin, että sinne tulee joku mobiililaajakaista ja sitten sen yli. Meillä on mobiililaajakaista saa 5 kuukaudessa jopa ja se on niin, riittävä. Kyllä se on ihan riittävä. Siinä on
että jos sen vähänkään piilottaa, niin, niin se kuitenkin tallentaa sinne kameraan, sen dataan, että pystyy kurkkaan. Mä pistän vähän kiertämään noin. Tosiaan taittuu siihen. Mä 4-0 se salasin. Näitä mainat puukkauksia, joo, vahvista, pelaajasta. Vastaan. Eli jos saa ulkoa, niin on